Kyllä se mitali Nakanossa oli kova juttu. Kun ollaan mainittu siitä, että tuo aikaa vuodesta kaikki parhaat on ensimmäistä kertaa mukana. Tiedettiin, joka maa on parhaalla joukkueella mukana. Ja ennen turnaukseen menoon ei Suomesta puhuttu missään vaiheessa. Että tuntui siltä, että ollaan myös mukana turnauksessa, koska maininta ei ollut missään kohdassa. Että siinä mielessä oli hieno saavutus. Ja se pronssiottelun Kanadaa vastaan kuitenkin on Suomella kuitenkin se kunnioitus Kanadan kiekkoilua kohtaan on niin kova ja se voittaminen pronssiottelussa oli kova juttu. Ja se, että Gretzky oli siinä joukkueessa, niin se, en mä tiedä silloin, en mä osannut sillä ajatella sitä asiaa. Ja peli on peli. Kietämättä, kun se peli oli ohi ja oli kättelyt käynnissä, niin kyllä mä niinku kurkin vähän, että missä kohtaa Gretzky tulee vastaan. Että jonkinlainen valmistautuminen siihen oli, koska tiesin, että siellä puolella myös tuntijat on vähän eri tavalla pinnassa kuin taas mulla oli juhlittavaa. Siinä oli semmoinen nopea kättely ja nopea semmoinen ehkä vähän semmoinen kaverimainen halailu siinä ehkä, että jotain nopea tonnittelut ja mitään ja näin poispäin. Ei siinä tietenkään kerkinen mitään. Ja toisaalta ymmärtää toisen tilanteen ja missä paikassa hän on, mutta ei siinä nyt ole.